My name is Emmanuel. Minun nimeni on Emmanuel. I come from Uganda. Tulen Ugandasta. I'm a married man. Olen avioliitossa elävä mies. Peace is my wife. Peace. Rauha. Rauha on vaimoni nimi. And God has blessed us with children. Ja Jumala on siunannut meitä lapsilla. And we give God the glory for that. Ja siitäkin kunnia hänelle. I found a ministry called Church Restoration. Minä olen perustanut järjestön seurakunnan järjestön seurakunnan ennallistaminen. But I greatly work with World Trumpet Mission. Mutta sitten myöskin teen yhteistyötä tämän Molinde järjestön kanssa. Whose global seer is John Molinde. Ja joka on siis Molinde sieltä. Apostle John sent me to join the team. Ja nyt apostoli John lähetti minut tänne. They are already great people that were here. Ja he ovat tosi suuremmoisia ihmisiä, sen takia minä olen täällä. Honor very much Pastor Shen. Ja sitten pastori Shen, joka on tullut myöskin. He's a man that blesses greatly my heart when he ministers. Ja hän todella siunaa minun sydäntä silloin, kun hän palvelee. And I want to honor Pastor Sylvia as well. Ja sitten pastori Sylvia myöskin haluan siitä. Apostle just told me you go because I'm supposed to come, but you go ahead of me and join the team. Ja join them. Niin hän sitten sanoi, että nyt sinun pitäisi mennä, kun ei voi mennä, niin osa tätä tiimiä tähän. And I'm glad and I'm honored to join them. Ja olen tosi iloinen ja että voi kunnioitettu, että saan olla tässä. I was meant to fly with Apostle John. Ja minun piti itse asiassa lentää hänen kanssaan. And I was waiting for him to get his visa to come. Ja minä odotin, että hän saisi viisumin ja pääsisi tulemaan. So until we had a meeting on Thursday. Ja sitten meidän torstaina oli kokoontuminen. And when he said, since my visa is delayed, why don't you go and join our brothers? Ja sitten, koska hän sanoi, että koska minun viisumini on nyt myöhässä, niin miksi et sinä nyt vaan lähde? And extend my love to them and tell them I'm coming. Ja sitten välitä minun rakkauteni heille siihen saakka, kun minä tulen. There is something that is still holding us. Ja sitten jotain on, joka pidättää. So I know his heart is this side. Ja hänen sydämensä on tämä. Because he had already been said bye-bye to the ministry to Uganda, but he was supposed to be here. Ja siis hän on täällä meidän kanssamme tavallaan, koska hän oli jo sanonut heippa siellä Ugandassa. So when he received that I should come, we booked the ticket on Thursday night. Ja sitten kun päätimme, että minä olen tulossa, niin minulle varattiin lentolippu torstai-illaksi. Not knowing that we had a number of things to finish with him and the ministry before I came. Ja sitten me ei kuitenkaan tajuttu siinä vaiheessa, että vielä oli sellaisia asioita tekemättä siellä ennen kuin lähdin. So finishing them. Ja sitten kun me siinä niin päätettiin ne työt. I was delayed for the flight. Ja minä sitten myöhästyin siitä lennolta. But what we were doing was very important. Mutta se mitä me siinä kuitenkin teimme, niin se oli hyvin tärkeää. According to what I would share with you. Ja niistä vähän tässä jaan teille. So I missed the flight. Joten minä myöhästyin. I tried to check and book for the next one. It was not working out. Ja sitten yritin siinä vaihtaa toiselle lennolle, mutta se ei enää. I tried to book for the early morning. It was not working out. Mutta sitten yritin seuraavalle aamulle saada, mutta ei se onnistunut. So the next one was again the next day, the evening. Ja sitten se seuraava oli sitten vuorokauden päästä illalla. And I didn't even go back home. I called my wife and I said I'm sleeping around that tomorrow I'll be able to come. Ja en sitten edes palannut kotiin siinä vaiheessa, vaan olin siellä, soitin vaimolle. I began my journey yesterday evening. Ja niin sitten eilen illalla aloitin. And then when I reached Oslo. Ja sitten kun saavuin Osloon, there was another delay. Niin siellä sitten oli vielä yksi flight from Doha delayed and the phone when the connection is gone. Ja sitten kun Dohasta oli tullut Osloon, niin sitten se oli jo myöhässä, niin sitten se yhteys to the office. They said we are sorry, they gave me another ticket. Ja sitten meni siellä sitten sinne toimistoon ja ne antoi mulle uuden lentoajan. All in all, the Lord has enabled us to come today. Mutta kaikessa Jumala kuitenkin teki mahdolliseksi, että pääsin tänne. I want to honor my brother Isaac. Ja sitten haluan nostaa
veljeni Iisakin tässä. He's a real hard-working man for the kingdom. Hän tekee tosi kovasti töitä tämän valtakunnan. Thank you for all your inputs. Kiitos kaikesta sitä, mitä sinä olet tehnyt. God bless you so much. Jumala siunatkoon. I want to honor the leadership in this Ja place. sitten myöskin johtajia tässä paikassa haluan kiittää teitä. And women who have worked for this conference to take place. Te olette niitä miehiä ja naisia, jotka olette tehneet työtä tämän konferenssin May the eteen. Lord reward you. Ja palkitkoon Herra teidät siitä. Amen. Amen. I want to share shortly, Haluan lyhyesti jakaa tätä so that sanasta, we can have more time in prayer. jotta meillä olisi enemmän aikaa sitten tulla rukoukseen. But I want to come with you first before I share what I want to share. I want to talk shortly about Apostle John Mulinde. Ja ennen kuin mennään tähän sananpaikkaan, niin haluan apostoli Mulindesta sanoa jotain. There is something that God has put upon his heart in our season. Ja on jotakin, jota Jumala on asettanut hänen sydämeensä tätä aikaa hetkeä varten. I believe that it is very important for every believer to hear. Minä uskon, että se on hyvin tärkeää, että jokainen uskova saa sen kuulla. You know, God brings different messages in different seasons. Jumalahan tuo erilaisia sanomia erilaisiin hetkiin tai aikoihin. Because God has a plan for every generation. Koska Jumalalla on suunnitelma jokaista sukupolvea varten. I don't know if you heard about it, but Apostle John went through a season of sickness. Ja en tiedä, jos te olette kuulleet, mutta apostoli John kävi läpi sairausajan. And it came to a place where we, carnally, where human understanding Ja se meni niin pitkälle, että nämä niin kuin inhimillisesti was giving up. niin jouduimme niin kuin luovuttamaan. He went to most hospitals until he was taken to India in specialists. Ja sitten hän kävi monissa sairaaloissa, kunnes lopuksi hän päätyi Intiaan It was erikoislääkäriin. confirmed that he had cancer, which was in grade 4+. Ja sitten kävi ilmi, että hän oli syöpä 4. asteen God syöpä. communications that in 6 months he would die. He has to prepare himself. Kävi selville vähän, että 6 kuukautta ja se olisi sitten ohi, että pitäisi valmistautua And siihen. his room was, you have that fear in you. Ja sitten sä tajut, kun se pelko. But again, he gained hope and faith. Mutta hän kuitenkin niin kuin, sai toivosta kiinni. He used to sing songs that I'm no longer fear. Ja hän lauloi lauluja, Yes, I have to fear. että en pelkää enää. But I want to cut all this short. Nyt kaikki lyhyesti. The Lord healed him. Niin Herra pelasi. Only that is enough to know that our God still heals. Ja kun kuulee sen, niin tietää, että meidän Herra parantaa. He still does miracles. Hän yhä tekee ihmeitä. But when he came back and told us the story and everything that he was going through with the Lord, Mutta kun hän sitten palasi takaisin meidän keskeen ja kertoi kaikkea, mitä Herra on hänen kanssa tehnyt, mitä asioita käsitellyt. the Lord told him that the reason why he has brought him back to life, why he has given him back the life, Ja syy siihen Herra kertoi, että miksi hän antoi hänelle elämän takaisin, was because he wanted him to finish with honor. Ja koska on se, että hän halusi, että hän päättää niin kuin kunniallisesti. And this is to do with finishing the work that God has put upon himself. Ja tämä tarkoitti siis sitä, että hän päättäisi sen työn tai saisi päätöksen, mikä So, Herra on hänen earlier, God had spoken to him ja aikaisemmin Jumala on puhunut hänelle. in 2015. Ja vuonna 2015. God had talked to him about good nations. Ja hän puhuu hänelle kansakunnista. But I told him when the time comes, Hän sanoi, että kun aika tulee, when the right time comes, I'll tell you to start it. että kun oikea aika tulee aloittaa, So after all he went through, niin kaiken sen jälkeen, mitä hän on the käynyt Lord läpi. told him now it's time for good nations. Ja sitten Herra sanoi, että nyt good on aika nations. lähteä mennä kansoihin. This is the global movement Ja tämä on nyt maailmanlaajuinen liike. to mobilize the church Maailmanlaajuinen liike to mobilisoida accomplish the Great Commission. jotta tämä suuri lähetyskäsky saadaan päätökseen. And it's not only in Finland, Ja kyse ei nyt ole vain Suomesta. it is happening everywhere, Ja tämä tapahtuu kaikkialla. and the time is not there. The time is not there. Ja
Ja ei ole aikaa. Aikaa ei ole. And what makes me feel more pain is that our enemy knows there's no time. Ja se, mikä tuskastuttaa minua vielä enemmän, on se, että meidän vihollisemme tietää, että aikaa ei ole enää. The devil is working very, very hard. He knows there's no time. Paholainen tekee tosi kovasti töitä, koska se tietää, että aika on päästymässä. To put the church down, to accomplish ja se tekee kaikkensa saadakseen seurakunnan alas. To bring evil so that people will be destroyed. Ja että pahuus tulisi ja ihmiset tuhoutuisivat. So it's my prayer in this conference. Joten mun rukoukseni nyt tässä konferenssissa a man and a woman who will be awakened. Että jokainen mies ja nainen niin herätettäisiin. Be filled with the Holy Spirit. Täyttyisi pyhällä hengellä. To go out there and start doing the work of God. Ja menisi ulos tonne ja alkaisi tehdä Jumalan töitä. Amen. Amen. So with this calling upon his life, jotenka tämä kutsu, joka nyt hänen päällään on, he feels he has to use the life put upon his life to accomplish the work. Ja hän kokee nyt, että se mikä on hänen laitettu, hän täytyy täyttää. This is not him to do it. Mutta tämä ei ole nyt, että hän tekisi. He's just a voice. Vaan hän on vain ääni. He's just a voice to awaken the church. Ja hän vain on ääni, joka herättää seurakunnan. For us to go on with the work of God. Ja että pistäisi meidät menemään tekemään. So there's too much work on the desk. Jotenka siinä pöydällä on liikaa töitä tehtävä. Because late this year we're going to have a very big launch in Israel. Koska tänä vuoden loppupuolella meillä tulee olemaan suuri tapahtuma Israelissa. And also we have to make sure that Uganda, the whole Uganda understands God nation as our mother country. Ja sitten myöskin, että koko Uganda, joka on meidän kotimaan, niin saa tämän. So we shall be talking more about that. No, vähän myöhemmin siitä. May God awaken the body of Christ. Jotenka Jumala herättäköön hänen ruumiinsa. Every nation has its part to accomplish this work. Jokaisella kansakunnalla on osansa tässä työssä. Amen. Amen. My Father in heaven, I thank you for my being here today. Taivaalleen Isä, kiitetään siitä, että voin olla täällä tänään. The story has been long for me to get to here. Ja se tarina, että päädyin tänne, on ollut pitkä. But thank you made it for me. Kiitos, että olet kuitenkin auttanut. Thank you for all men and women who have ministered before us. Kiitos kaikista miehistä naisista, jotka ovat palvelleet tänne. We humble ourselves before you. Me nöyrrymme sinun edessä. You are the one that we need. Sinä olet se, jota me tarvitsemme. You are the answer for Finland. Ja sinä olet vastaus Suomelle. I feel there are men and women in this room. Ja kuulen, että täällä on miehen naisia tässä huoneessa. Waited for you for some time. Jotka ovat jo aikansa odottaneet sinua. Ja joiden sydämet ovat epätoivoiset nähdä sinua. Jotka ovat epätoivoiset sinun läsnäolosi. Lord, we invite you to come. Ja me kutsumme sinut tulemaan. Increase your presence in this room. Lisää läsnäolosi tässä huoneessa. We open our ears to hear your voice. Me avaamme korvamme kuulemaan sinun äänesi. Your voice gives us direction. Ja sinun äänesi antaa suunnan. Your word saves nations. Ja sinun sanasi pelastaa kansat. Your word brings life. Ja sinun sanasi tuo elämän. Lord, you are invited now. Herra, olet tervetullut. Lord, you are invited right now. Sinä olet nyt tervetullut. You are invited right now. Sinä olet nyt tervetullut. This is your land, God. Tämä on sinun maatasi. You have great plans upon this nation. Sinulla on suuret suunnitelmat tälle kansalle. kansalle. You have great plans to accomplish, oh God. Sinulla on suuret suunnitelmat täyttää Finland has a big part of what you are doing, Lord. Suomella on suuri osa siinä, mitä sinä teet. We call upon your presence. Ja me kutsumme sinun läsnäolosi tähän. We call upon your presence. Me kutsumme sinun läsnäolosi tähän. We call upon your presence. Me kutsumme sinun läsnäolosi tänne. Come on, rain, Holy Spirit. Tule ja sada Pyhä Henki. Can we just worship the Lord in our own words? Ei sinun omi sanoin siellä, voitko each one of you in your words. Sinun omilla sanoillasi palvoa. Voisitko vähän? We bless your name, Yahweh. Seuraamme sinun nimeesi. We worship you, Abba Father. Joo, Isä, me ylistämme sinun nimesi. We give you all the glory. Me annamme sinulle kaiken kunnian. You are the Alpha and Omega. Ja sinä olet Alfa ja Omega. Oh, we give you glory. Me annamme kaiken kunnian sinulle. You are the King of Kings and Lord of Lords. Sinä olet kuningasten kuningas ja Herra. Come on, rain, come on, rain. Tule ja hallitse. Come on, rain, Tule oh ja God. hallitse täällä. Pour out your spirit upon our lives. Vuodata henkesi meidän elämään. Steer us, Lord. Ja ravista meidät. Ignite us, Lord. Sytytä meidät, Herra. Fill this room with a fresh anointing. Ja täytä tämä huone tuoreella Fill this voimalla. room with fresh word, oh God. Tuoreella sanalla täytä Fill tämä. this room, Lord. Fill this room. Täytä tämä huone.
Glorious Lord. We're here because of you, Lord. We're here because of you, Lord. We give you all the glory and honor. You alone. You alone are worthy to be praised. It is you, Lord, that the nations are waiting for. Se on sinun sanasi, jota kansat You odottavat. have the word for this country. Sinulla on sana tälle maalle. You have your people that you're praying for some time in this country. Ja sinulla on ne, jota sinä olet jo ajan You nostanut have tässä a great maassa. plan for this nation, Sinulla on Lord. hyvä suunnitelma tälle kansalle. It's time to unveil it, Lord. Sinun on aika tuoda se julki. Lord, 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 Oi Lord. Herra, oi Herra. Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus. Oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. Jumalani, oi Jumalani. Oh my God, oh my God, Oi oh my Jumalani, oi God. Jumalani. The nations worship you. Kansakunnat The ylistävät sinua. angels worship you. Kansakunnat The ylistävät sinua. elders in heavens worship you. Vanhimmat taivaassa The ylistävät four sinua. creatures give the glory to you. You're the reason why we're here today. Oi, sinä olet syy siihen, miksi me tänään olemme täällä. You're the reason why we're here today. Sinä olet syy, miksi me tänään olemme täällä. The hope of nations. Kansojen toivo. Here we are, your people. Täällä me olemme sinun kanssasi. Pour out your spirit. Muodata henkesi. Heal us tonight. Täytä meidät tänään. For your name is holy. Holy, Lord. For your name is holy. For your name is holy. We lift our voices to you. We sing holy, holy is your name. For your name, for your name, for your name is holy. Ylistää, palvotaan Herraa, ylistetään, taputetaan hänelle. Amen. Voit istutua. Amen. I just want to add on something on our prayer conference we have. Haluan lisätä pikkasen nyt jotain tähän meidän rukouskonferenssiin, kun meillä on. Part of it is going to be my own experience. Ja osa siitä tulee olemaan minun omia kokemuksia. And then I'll end
end up with what I feel to share this evening. Ja sitten päätän siihen, mitä jotenkin koen tästä illasta. You are so blessed to be here this evening. Olemme niin siunattuja saadessamme olla täällä And I tänä know the iltana. Lord Ja brought you for a purpose. me tiedämme sen, että Herra on tuonut sinut You know, tarkoitusta. God can organize all this when He's looking for one man. Että Jumala voi järjestää tämmöisen jutun vain etsiäkseen yhtä miestä tai naista. And the man you came to look for has been looking for you. Ja se mies, jota sinä olet etsinyt, on tullut etsimään sinua. So I believe there is someone the Lord is Uskon, että looking täällä for. on tänään joku, jota Herra odottaa. It's my prayer Tämä on mun rukoukseni, that this evening että tänä iltana you'll get in touch with Him. ja sinä pääset kosketukseen hänen Come on, kanssaan. say, at least you'll get in touch with the honorable minister. I said you're going to get in touch with the King of Glory. Että sinä pääset kosketukseen kunniakuninkaan kanssa. In the many kinds of prayer, the Lord, Monenlaisia rukouksia. prayer is a very big word. Tämä sana rukous, niin se on hyvin laaja sana. And most times we are so limited in how we understand prayer. Ja joskus, tai monestikin me ollaan hyvin rajoittuneita siinä, miten me ajatellaan We rukouksesta. only know prayer sometimes as a moment of speaking out our problems and our needs. Ja joskus se on meille sellainen hetki tai aika, jolloin me puhutaan ulos meidän ongelmamme. But prayer is deeper than mentioning your problems. Mutta rukous on paljon syvempää kuin se, että sä mainitset sinun ongelmasi. And when God calls us to that place of prayer, Ja sitten kun Jumala kutsuu meitä tuohon rukoukseen paikkaan, He is not only calling us to speak our problems, ja silloin hän ei kutsu meitä vaan kertomaan meidän but He is ongelmista, inviting us to a place of fellowship. vaan hän kutsuu silloin meidät semmoiseen yhteyteen, yhdessäoloon. God is inviting us to that place where He will speak to us, Ja hän kutsuu meitä semmoiseen paikkaan, jossa hän puhuu where meille, He will reveal His heart to us. jossa hän ilmoittaa oman sydämensä And meille. prayer has levels, has layers. Ja siinä rukouksessa on erilaisia tasoja. The more you pray continuously, Ja mitä enemmän mitä enemmän niin kuin jatkat siinä the rukouksessa, more the Holy Spirit will introduce you to other layers and other levels of prayer. ja sitä enemmän Pyhä Henki myöskin esittelee sinulle niin kuin uusia rukouksen tasoja. Because it's going to, the spiritual realms are going to open up for you. Koska tämä hengen maailma tulee silloin niin avautumaan And sinulle. then the Holy Spirit will begin to teach you different kinds of prayer. Ja silloin Pyhä Henki myöskin alkaa opettaa sinulle erilaisia rukouksia tai He will tapoja. take you into a place of knowing what prayer is. Ja silloin hän itse vie sinut siihen, jossa sinä todella tiedät, mitä rukous on. But today I want to pull out a session, a kind of prayer called intercession. Mutta tänään nyt haluan vetää esiin tässä sen rukouksen, jota sanotaan I'm esirukoukseksi. glad Apostle Michael Shimoli talked something about it. Ja mä olen iloinen siitä, että pastori Kimuli vähän siitä tuossa mainitsi. My first time to hear God calling me, Ja ensimmäisen kerran, kun minä kuulin Jumalan kutsuvan minua. God did not find me in a comfortable life like some of us. Ja Jumala ei löytänyt minua missään niin semmoisessa mukavassa elämässä, niin kuin jotkut on. He met me in a very, very tough life. Ja hän löysi minut, kun elämä oli tosi kovaa. Hopeless, Oli toivotonta. total broken life. Ihan hajonnut elämä. That when I got a chance to pray, I was only praying, Lord, help me to die as a righteous man. Ja silloin, kun minä sitten kykenin rukoilemaan, niin rukoilin, että Herra, auta minua kuolemaan Because vanhurskaasti. within me, the hope to live was not there. Koska minussa ei ollut mitään elämän toivoa. So I began to feel the desire to pray. Ja sitten mä aloin, niin mulla alkoi tulla sellainen halu rukoilla. And I was interceding for my life. Ja minä itse esirukoilin oman elämäni puolesta. Lord, let me die a righteous man. That was my prayer. Se oli minun rukoukseni, että Herra, saamme minun kuolla vanhurskaana. Why? Because I never wanted to miss heaven. I never wanted to go to hell.
Ja ainoa se, että mä en halunnut, että mä en pääsisi taivaaseen, enkä halunnut mennä helvettiin. As a young man raised by a pastor, as a father, I knew hell was a problem that I never wanted to face. Ja minun isäni on ollut pastori ja minä olen oppinut tietämään, että helvetti on paikka, mihin ei my prayer life was, Lord, let me die a righteous man. Ja niin minun rukoukseni oli, että Herra, anna minun kuolla vanhurskana miehenä, että minä pääsen taivaaseen. But God does not call us to die. Mutta Jumala ei kutsu meitä kuolemaan. God calls us to live. Jumala kutsuu meitä elämään. To live for something. Ja elämään jonkun tähden. You can tell neighbor and say, God has called you to live and to live for something. Ja sano nyt naapurille siitä, että Jumala on kutsunut sinut elämään ja tarkoitusta varten. Who is to share that? Ylistys Herralle. Amen. Amen. So God did not call us to die. Eli Jumala ei ole kutsunut meitä kuolemaan. He called us to live and to live for something. Vaan hän on kutsunut meidät elämään ja elämään jotain tarkoitusta. Now let me start with my testimony. Mä aloitan mun todistuksen. A few months or year, the Lord spoke to me something I never thought it was very important. Ja jotain vuosia Jumala puhui mulle jotakin ja mä ajattelin, että se ei ollut kovin tärkeää. When God called me, he stopped me to pray that dying prayer. Niin sitten kun Jumala kutsui minut, niin hän keskeytti tai lopetti tämän kuolemanrukouksen. He gave me 3 prayer points. Ja hän antoi mulle 3 kohtaa rukoilla. That made my prayer life continuous every day. Ja se sai minun rukouselämäni muuttumaan jatkuvaksi joka päivä. 1. Ensimmäinen kohta. He told me, pray so much for your life. Että rukoile oman elämäsi puolesta. Your life. Että elämäksi As a young man, ja nuorena miehenä, I thought praying for my life was to pray so that I can have good food, good car. Ja minä ajattelin sitä, että kun minä rukoilen oman itseni puolesta, niin se tarkoittaa, että mulla tulisi olla hyvät ruuat ja asuntoja, autoja ja kaikki tämmöistä. I thought to pray for my life was meaning you pray so that you can have a good life. Ja mä ajattelin näin, että kun mä rukoilen itseni puolesta, niin se tarkoittaa, että mulla olisi tämmöinen hyvä elämä. Father, give me money. Anna isä rahaa tähän. Reach out. Ja että minä voin lähteä. Give me a good car. Anna hyvä auto. Give me a good house. Ja hyvä talokin. And most time you think praying for life is about praying for what I want to be, what I desire. Ja niin mä ajattelen, kun mä rukoilen itsemme puolesta, että mitä minusta But todella tulee. He told me to pray for my life. Ja kun hän sanoi, että rukoilet oman elämäsi puolesta. In 3 phases. Niin 3 eri vaiheessa. 1. Pray for your relationship with me. Niin rukoile ensiksi sinun suhteessasi minun kanssa. Pray so much that we can be together. Rukoile niin paljon, että me voimme olla yhdessä. Pray so much that you can overcome sin. Ja rukoile niin paljon, että sinä voit voittaa synnin. Pray so much that you can overcome anything that will separate me from you. Ja rukoile niin paljon, että se voittaa kaiken, mikä erottaa meidät. Anything that is enmity between me and you. Kaikkein semmoinen, mikä on niinku vihollisuutta sinun ja minun välillä. I began to know that praying for my life was not only praying for food, but was to praying for Him in me. Ja nyt mä muutuin sen silleen, että mä en vaan rukoile ruokia ja semmoisia, vaan että hän olisi minussa. And number 2. Ja kohta 2. He said, when you're praying for your life, ja kun sinä rukoilet oman elämäsi puolesta, pray for my purpose upon you. Niin rukoile, että minun tarkoitukseni tapahtuu sinussa. Pray for your destiny. Ja rukoile niin kuin se sinun tulevaisuuden Because kohtalon life will never make a meaning if it is fulfilling nothing. Ja sun elämällä ei ole mitään tarkoitusta, ellei se vie niin kuin mihinkään. Ei täytä mitään. It's not about living. Kysymys nyt ei ole vaan tästä olemisesta. It's about you fulfilling what I have called you to do. Vaan kysymys on siitä, että sinä täytät sen, mihin minä olen sinut kutsunut. So pray for your life. Ja rukoile nyt sun elämäsi puolesta. 1, for that so that we can be together. Ensiksi, että voimme olla yhdessä yhtä. 2, so that you can fulfill what I called you for. Että sinä voit täyttää sen, mihin minä olen sinut kutsunut. This is when I began to realize ja silloin mä aloin tajuta, that God so much wants us to fulfill what He has called us to do. Että Jumala todella haluaa, että me täytetään elämässä se, mihin hän on And kutsunut God meidät. has called each one of us for a different purpose. Ja Jumala on jokaisen meistä kutsunut
erilaista tarkoitusta. And that purpose fulfills His glory on earth. Ja tuo hänen tarkoituksensa täyttää, tai tuo hänen kirkkautensa maan päällä. So that's also praying for my life. Ja tuo oli siis oman elämäni puolesta. And then number 2. Ja sitten numero 2. He called me to pray for every day. Ja sitten hän kutsui minua joka päivä rukoilemaan. Was to pray for my community. Että minä rukoilisin sen minun yhteisöni puolesta. Was to pray for my area, my country. Minun alueeni ja minun maani puolesta. My area of operation. Ja koska se oli se alue, jossa minä niin kuin tulisin toimimaan. Now this is very broad. We don't have time to go through this. No tämä on nyt aika laaja juttu, en mä mene syvemmälle. He began to reveal to me how important it is to pray for my community. Mutta hän alkoi kuitenkin tuoda esiin sitä, miten tärkeää on, että mä rukoilen sen Because oman I yhteisön can't puolesta. fulfill His plans in a dark environment. Ja koska minä en voi täyttää hänen tarkoituksiaan niin semmoisessa niin kuin pimeässä ympäristössä. The community's darkness, the covering of the darkness, the dark covering will suppress you. Ja se yhteisössä oleva pimeä, joka peittää siellä, niin se painaa sinua alas. I didn't begin to pray for the whole nation. I began to pray for my small community where I was living. Ja mä en alkanut rukoilla koko kansakuntien puolesta, vaan sen pienen yhteisön puolesta, jos minä asuin. My home area, minun kotialueeni, is full of witchcraft. Eli se on täynnä noituutta. So much before even. Ja siellä on todella paljon. Because the king of Buganda, where Uganda comes from, koska Buganda kuningas, josta Uganda syntyy tai tulee. All the spiritual base of the king of Buganda is in my home community. Ja tuo hengellinen kuningas se on niin kuin siinä minun kotiyhteisössä. All sorceries of high levels that sustain the kingdom of Buganda is based in my home area. Ja se mikä liittyy tähän Bugandan kuningaskuntaan, niin se kaikki syntyisi niin kuin siinä minun kotialueella. So there are big shrines in most big areas. Ja siellä on kaikenlaisia tämmöisiä, mitä ne on, shrine, siis ne on So epäjumalan tämmöisiä erilaisia juttuja, niitä on sillä alueella. So the church was very weak. Ja seurakunta oli tietysti hyvin heikko siinä. Starting a church there was not easy. Ja aloittaa siellä seurakunta nyt ei se ole helppoa. Pastors would come start churches and tomorrow churches turn into different businesses. Ja sitten siellä oli pastoreita, tuli ja aloitti siellä työn ja sitten hetken päästä I began to intercede for my own area. Jotenka mun piti alkaa rukoilla mun oman alueeni puolesta. You cannot fulfill what I've called you to do in such a community. Ja sinä et voi sitä sinun omaa tarkoitustasi pysty tekemään tuon tyyppisessä yhteisössä. I want to tell you, intercession has power. Ja mä kerron teille, että esirukouksessa on voima. I have seen witchcraft getting saved. Minä olen nähnyt, kuinka noituus lähtee ja tuhoutuu ja ne pelastuu. And then number 3, he told me to intercede for the church. Ja sitten 3, hän pyysi esirukoilemaan seurakunnan puolesta. Pray for the church, I mean the body of Christ. Rukoilla seurakunnan, siis Kristuksen ruumiin puolesta. And this is when we set what we call a 24 prayer altar. 24 hours, 24/7 prayer altar. Ja me kutsumme tätä nyt sitten 24/7 rukousalttariksi. And we began to have a chain of prayer. Ja me aloimme ylläpitää tämmöistä rukousketjua. Interceding. Esirukoilla. But time came. Mutta sitten tuli aika. The desire, the heart to intercede, to pray for others, to pray for communities began to go down. Ja tämä niin kuin halu rukoilla näiden yhteisöjen näiden puolesta, niin se alkoi niin kuin vähetä. And every time I would pray, ja joka kerta kun olin menossa rukoilemaan, in my prayer time, niin siinä minun rukoushetkessäni, I would pray for my desires. Niin mä vaan rukoilin niin kuin omien halujeni puolesta. Deep into intercession. Ja halusin mennä syvälle esirukoukseen. Interceding for my family. Mutta mä rukoilin siellä perheeni puolesta. My ministry. Minun palvelutyöni puolesta. My people. Ja minun kansaliittajisteni puolesta. Mine. Ja kaikki alkoi olla vain minun. And I would leave the service so happy and contented that I've done it. Ja mä olin jotenkin niin itse tyytyväinen kaikkeen, että mä ajattelin, että no nyt mä oon saavuttanut tai tehnyt sen. And I never realized that the spirit of intercession
had gone away from me. Ja mä en koskaan tajunnut sitä, että se esirukouksen henki, se olikin lähtenyt minusta. It was exchanged for what I thought I wanted. Ja se oli jotenkin niin kuin vaihtunut sen kanssa, mitä mä ajattelin, sen kanssa, mitä mä jotenkin tahdoin. And someone who used to wake up and wail for the house of God, wail for people, it went away. Ja se, että mä olisin niin kuin siellä Jumalan huoneessa jotenkin rukoillut ja huutanut ihmisten puolesta, niin se olikin mennyt pois. Now I come to my second part of my sharing. Ja sitten tulee toisien osa tässä. One day I woke up to pray. Mä eräänä päivänä aloin rukoilla. And the Holy Spirit brought me a brother to pray for. Ja sitten Pyhä Henki toi siihen veli, jonka puolesta rukoilla. And I felt the pain to pray for someone, for that person. Ja mä koin jossain tuskaa, kun mä rukoilin hänen And puolestaan. I began to intercede for that person. Ja aloin esirukoilla tuon henkilön And puolesta. then from there I intercede for the church, Lord, your house. Ja sitten siitä mä yhtäkkiä muutin, mä alan rukoilla nyt sun seurakuntasi puolesta. We're not in the church we're expecting nowadays. Ja me emme ole se seurakunta, joka meidän pitäisi olla. And as I was interceding, Ja siinä kun mä esirukoilin, the Spirit of the Lord came into my life. niin Pyhä Henki, Jumalan henki tuli And I heard him speaking to me. ja hän alkoi puhua minulle. And he said, do you know the power of intercession? Että tiedätkö sinä, mikä voima esirukouksessa on? Do you know what happens if we begin to pray, not in your will, but in the will of your Father? Ja tiedätkö, mitä silloin tapahtuu, jos me alamme rukoilla ei sinun tahdossasi, Do vaan you know hengessä? that intercession is a big pillar in the kingdom of God? Ja tajutko sinä sen, että esirukous on kuin pilari tässä You know, Jumalan valtakunnassa? Intercession is not something easy to talk about. Ei tämä esirukous ole mikään tämmöinen helppo asia puhua. Most especially we preachers. Me saarnaajat. It's not like somebody you're going to bring to people and get them jump on chairs. Ei se ole semmoista, kun me tässä saarnataan ja huudetaan ja sitten alkaa hyppiä. So it's not easy to come and just say, I'm going to talk about intercession. Ja nyt me aletaan puhua esirukouksesta. But God changed my perspective about intercession. Vaan Jumala kokonaan muutti minun perspektiivini. I used to think intercession, and even if I talk about now, you can think it's a small group in the church that comes every Tuesday evening to intercede. Ja mä ajattelin näin, että se on jotain sellaista, että tiistai-iltaisin joku pieni seurakunnan rukousryhmä tulee sinne ja ne alkaa siellä rukoilla. That's the picture that most of us have. Ja tuo on se semmoinen kuva, mikä suurimmalla osassa meillä on. That it's a small people of desperate people, maybe who have no jobs, maybe who are retired. Ja se on ehkä joku toinen pieni ryhmä, jotain työttömiä tai eläkeläisiä, ne tulee sinne. Who come and spend an hour and intercede and go back home. Ja siellä ne tuntii sit siellä kauheasti rukoilee ja sitten lähtee kotiin. Everyone is called to a place of intercession. Ja jokainen on kutsuttu What is esirukoukseen. intercession? Mitä esirukous on? Is when the Holy Spirit Se on sitä, kun Pyhä Henki tulee. owns your prayer life. Se tulee ja omistaa sinun rukouselämäsi. And prayer will never be effective Ja rukous ei koskaan tuo tehokasta. until Father owns your prayer life. Ja ennen kuin Isä omistaa sinun rukouselämäsi. Until you, as long as you still own your prayer life, Ja niin kauan kun sinä itse hanskaat sitä you will see rukouselämää, less fruits. niin ne hedelmät. For the Bible says we don't know how to pray. Ja meidän täytyy olla siinä, että me sanomme, että me tiedämme, But miten the Holy mutta Spirit Pyhä Henki. groans to the Father. Ja se niinku, oikein kamppailee Isän puolella. Intercession Huokailee jokin. is allowing to pray in the heart of God. Ja esirukous on sitä, että me sallimme niinku rukouksen kulkea Isän Jumalan sydämessä. You enter into His mind Ja sä menet niinku sinne Jumalan mielen alle. through the Holy Spirit Pyhän hengen kautta. and begin to see the way He sees over the nation. Ja alat nähdä, niin kuin hän näkee kansoja. You begin to think the way He thinks over the young people and the elder people. Ja sinä alat ajatella niin kuin hän ajattelee, kun hän katsoo nuoria. In my own human understanding, the sinful nature I come from, Ja siinä synnillisessä olemuksessa, josta minä tulen. I have no heart to pray for Finland. Ei minulla ole mitään sydäntä rukoilla I also Suomea. have enough problems. Minulla on myöskin paljon ongelmia. I have no heart to pray
for Finland and the church in Finland. Eikä minulla ole mitään sydäntä rukoilla Suomeen. I don't know you. En minä tunne sinua. And if I tell you I'm praying for you, I'll be lying. Ja jos minä sanon, että minä nyt rukoilen sinun puolestani, But when I receive the Spirit of God, mutta kun minä saan Jumalan hengen, He takes out my understanding. niin hän ottaa minun ymmärryksen. And He gives me His understanding. Ja hän poistaa ja sitten antaa oman ymmärryksensä minulle. And God told me, Ja Jumala sanoi you minulle, will never see revival että sinä et tule koskaan näkemään herätystä, until true intercession has come. ennen kuin todellinen esirukous on tullut. Intercession is not for a particular group. Ja esirukous ei ole joku tietty ryhmä, Intercession is for every individual vaan se kuuluu jokaiselle. who is desperate for the heart of God. Jokaiselle, joka oikein kaipaa Jumalan This sydäntä. kind of prayer comes when you feel you are dying for something that you cannot fulfill in your own strength. Ja se tulee silloin, kun sinä kuulet sille, mitä et voi omassa Because voitossa. revival doesn't come by strategizing. Ja koska herätys ei tule jotenkin strategioiden kautta. Revival doesn't come by thinking. Ja herätys ei tule niin kuin ajattelun kautta. Revival mietinnän kautta. doesn't come by planning. Ja herätys ei tule suunnitelmien kautta. Revival comes when you can draw the presence of God. Vaan se tulee sen kautta, kun sinä voit vetää Jumalaa. And you begin to see things the way He sees them. Ja alat nähdä asioita niin kuin Jumala näkee. And you become in line with Him. Ja sinä tulet linjaan hänen kanssaan. Until God owns my prayer life. Ennen kuin Jumala omistaa minun rukouselämäni. Do you know that God wants that prayer time you have for Him? Ymmärrätkö, että Jumala haluaa se sinun rukoushetkesi hänelle? Do you know that God wants to walk through that prayer time you Tiedätkö, have? että Jumala haluaa tehdä työtä sen sinun rukoushetkesi kautta? God used Daniel's prayer time to show His glory. Jumala näytti Danielille sen rukoushetkessä hänen kirkkautensa, Because He owned it. koska hän omisti sen. God used Nehemiah's prayer time for His glory. Ja Jumala käytti Nehemian rukousaikaa hänen kunniakseen, Because He owned it. koska hän omisti sen. And He used it to restore the broken walls. Ja hän käytti sen ennallistaakseen, korjatakseen ne hajonneet muurit. May the Holy Spirit release that grace right now. Ja tulkoon Pyhä Henki nyt ja antaa sitä armoa. Even as I share, Nyt tässä kun mä I jaan, feel there are men and women in this room. mä tunnen, että täällä on miehiä ja naisia tässä huoneessa. God wants to set His fire upon. Ja Jumala haluaa laittaa oman tulensa, That when they begin to pray, että kun he alkavat rukoilla, they will cause a light to go through the darkness. ja sit se saa niin kuin valon menemään pimeyden läpi. Let me just give you a few things what prayer intercession does. Ja sitten 5, mitä esirukous tekee. Number 1, Kohta 1. intercession attracts the grace of God. Ja tämä esirukous niin kuin vetää puoleensa Jumalan armoa. When someone stands in a room and begin to intercede, Father, we come on behalf of Finland. We have sinned. We repent. Ja kun joku on huoneessa ja oikein itkee Jumala edessä, että Suomen puolesta, että me olemme tehneet syntiä ja haluamme tehdä parannusta, God remembers mercy. niin Jumala muistaa, mitä mä oon sanonut. And God changes. Instead of judgment, He brings grace. Ja tuomion sijaan Jumala tuokin armonsa. Intercession births the spiritual things. Ja esirukous synnyttää hengelliset asiat. When you go in that room, Kun sinä menet sinne huoneeseen in that special time in prayer, ja tuossa when you rukoushetkessä intercede, ja sä alat esirukoilla, there are things that you are birthing in the spirit you don't know. niin on asioita hengessä, jotka syntyy, josta sinä et tiedä mitään. Let me tell you something. Mä kerron yhden asian. Ministry does not start from the pulpit. Ja se palvelutyö, niin se ei ala täältä pulpetista. Evangelism does not start in the crusade. Ja evankeliointi ei ala jostain tapahtumista. Every ministry begins in that place of prayer. Ja jokainen palvelutyö, se alkaa tuosta rukouksen paikasta. That's where redemption
of souls starts from. Ja siinä sielujen lunastus alkaa. When you can bring Finland in prayer. Ja kun sinä voit tuoda Suomen rukouksessa. I saw a globe. Mä näin täällä jossain, sitä karttapallo jossain. Maapallo joka. You see, in the physical, tässä fyysisessä näkyvässä maailmassa. in the physical, Fyysisessä maailmassa. I saw where there is the globe. Oliko täällä jossain sen pallon karttapallo? Se oli ehkä toimistossa. In the physical, you cannot change. You cannot hold the whole globe. Niin, fyysisestihän sinä ei pysty tätä maailmaa pitää käsissäsi. In the physical, you cannot hold the whole map of Finland. Etkä fyysisesti sinä voi omistaa koko Suomen karttaa. But in the spirit, through intercession, you can hold the globe in your hand. Mutta hengessä esirukouksessa sä voit pitää koko maailmaa. We affect more in intercession. Ja esirukouksessa me vaikutamme paljon enemmän. Ezekiel chapter 22 verse 30. Hesekiel 22:30. The Bible says, Siellä Raamattu sanoo. and I sought for man. Ja Ezekiel minä etsin miestä. 22:30. Thank you. Kiitos. Kiitos. Kiitos, kiitos. He gave me some words when we were coming, but they keep on Muutama flying sana yritettiin opiskella tuossa tullessa, mutta ne ovat lentäneet päästä pois. You know, when God says, Kun Jumala sanoo, I'm sending you in the world to change it. ja että kun minä lähetän sinut muuttamaan maailman, The world looks very big. niin se näyttää maailman kovin suurelta. It's very big. Se on tosi suuri. How do you change the world? Mitenkä minä voi muuttaa maailmaa? It looks impossible. Sehän näyttää mahdottomalta. But in prayer, Mutta rukouksessa, in that room of intercession, niin tuossa esirukouksessa, in the spirit, you can hold the world. niin siellä hengessä, niin sinä voit ottaa koko You maailman. can hold it in the spirit. Sinä voit ottaa sen niin kuin Because your prayer can reach where you cannot reach. ja koska sinun rukouksesi voi mennä sinne, minne sinä et voi mennä. We used to pray for our government. Me rukoiltiin meidän hallituksemme puolesta. When some of us have never even entered the parliament. Ja kukaan meistä ei edes ollut mennyt sinne parlamenttiin sisään. We were in the bush there. Ja me oltiin siellä But pusikossa. our prayers would affect the parliament. Mutta sieltäkin meidän rukoukset vaikutti sinne parlamenttiin. Mordecai was a gatekeeper. Ja Mordekai oli siellä portilla. Just a gatekeeper. Niin hän oli siellä niin kuin portinvartijan paikalla. A Gentile moreover. Siellä pakanana. But his prayer walked from the gates Mutta hänen rukouksessa kulki sieltä portilta. because he had that intercession every day. Koska hän rukoili siellä joka päivä esirukoilla. Lord, not let us die. Että Herra, älä anna meidän Save kuolla. the Jews. Että pelasta juutalaiset. And the Bible says one day when the king was sleeping, Ja sitten siellä sanotaan, että eräänä yönä kun kuningas nukkui. Mordecai has never reached at the bed of the king. Ja Mordekai ei ole koskaan tullut kuninkaan vuoteen luokse. He's just at the gate. Ja hän oli ollut siellä But portilla. his prayer walked Mutta hänen rukouksensa kulki. and went into the heart of the king. Sieltä ne kävelivät sinne And one day kuninkaan. as the king was sleeping, Ja eräänä yönä kun kuningas nukkui siellä, he felt something. niin tuli ajatus. And what was it? Ja mikä se oli? Someone's prayer out there Ja joku tuolla rukoilee. walked through the gate Ja se on tullut portista sisään. into the door of the bedroom. Ja sinne makuuhuoneen ovesta. It went through the guards. Ja sieltä se vartioitten ohi meni. The bodyguards never saw the prayer Nämä henkivartijat eivät koskaan nähneet sitä rukousta. into the heart of the king. Ja sinne se tuli ja... And the king says, where's Daniel? I mean, where's Mordecai? Ja missä Mordekai on? Our prayer Meidän rukoukset, reaches far. ne menee pitkään. I'm calling Finland into that place of intercession. Minä kutsun Suomen esirukouksen. A place of intercession is a place where your desires die. Ja se on paikka, jossa sinun omat halut kuolevat. You don't pray for people because you love them, but you pray for them because He loves them. Ja sinä et rukoile siksi, että rakastat ihmisiä, vaan siksi, että hän rakastaa. In intercession, it's not all about me. Ja It's about Him. esirukous ei siinä ole kyse hänestä, vaan ei kun It's minusta, vaan hänestä. about Him. Vaan kyse on hänestä. It's about Him. Kysymys hänestä. There are people God is calling and saying, Ja kun it's about Jumalan me. kanssa sanoo, että ei minä. No, there are things I've discovered in life Mä oon semmoisia asioita tajunnut elämässä. of working with God. Että kun kulkee Jumalan kanssa,
The more you die, mitä enemmän kuolet, the more he lives. niin sitä enemmän hän elää. Oh, come on. The more you Ja decrease, mitä enemmän sinä pienenet, the more he increases in niin you. sitä enemmän hän kasvaa sinussa. The more you stop thinking, Sitä, mitä enemmän sä lopetat oman ajattelun, that's when he starts thinking. niin hän alkaa ajatella. The more you stop doing things in your physical power, Ja mitä vähemmän teet näitä fyysisesti itse näitä omissa voimissasi. this is when he says, now let me work for you. Ja sitten hän sanoo, että annahan minä olla nyt tehdä hommia. If you want to see him working, Jos sinä haluat enemmän nähdä stop kuningasta, working. niin lopeta sit se omat teot. If you want to see manifesting, Jos sinä haluat nähdä näitä voimaa, stop manifesting. niin lopeta itse niiden tekeminen. Hide in him. Vaan kätkeydy häneen. May he own your life. Saakoon hän omistaa sun Some elämäsi. of you are here. Hän on täällä. Some of you are here and Jotkut you täällä are agents of revival in this land. Jotkut teistä ovat nyt herätyksen välikappaleet No. tässä maassa. I gave my word not to take long when I'm preaching. Mä sanoin, että mä en nyt puhu pitkään tänään. Now let me just go into prayer. Mennään kohta rukoukseen. There are people here. Täällä on ihmisiä. This is your time. Nyt on sun aikasi. This kept on rolling, coming into my heart when I sat there. Ja tää alkoi minun sydämessäni pyöriä, kun istuin tuossa. I went through a lot to reach this place. Mä kävin läpi aika paljon ennen kuin pääsin tähän paikkaan. But God has brought me for someone. Mutta Jumala on tuonut minut jotakuta varten tähän. You have heard the voice of God. Sinä olet kuullut Jumalan äänen. But God is calling you now to a place of surrender. Mutta Jumala on kutsumassa sinut antautumisen Until paikalle. you wake up and do what it takes. Ja ennen kuin sä tajut sen, mitä se tarkoittaa tai maksaa. There are people God has anointed for this area in a time like this. Ja täällä on ihmisiä, jotka Jumala on voidellut tämmöistä aikaa varten tässä paikassa. Some of you used to have prayer times, and now as I speak, that time had gone away. Ja joillain teillä on ollut rukousaikoina ja hetkenne, mutta nyt se on oikeastaan loppuneet. Now God is saying, Mutta Jumala sanoo nyt, you are too busy for me. että sä oot liian kiireinen nyt että minua varten. Too busy for me. If there is that willingness Hiljenny minua varten, jos ei sinulla ole siis halua siihen. and giving God that time, Ja että antaisit Jumalalle sen ajan, God is doing a new thing. niin Jumala tulee tekemään uutta. The more I die, Mitä enemmän minä kuolen, the more He lives. sitä enemmän hän elää. And when He lives, Ja kun hän elää, His works are seen. niin hänen tekonsa näkyvät. So I began to repent. Joten minä aloin tehdä parannusta. Let's say, Lord, I come back to that heart of intercession. Ja sanoin, että Herra, minä haluan tulla takaisin tuohon. Intercession is for every individual. Esirukous kuuluu kaikille. If you allow the Holy Spirit to pray through you, Ja jos sinä sallit, että Pyhä Henki rukoilee sun if you kautta. allow the Holy Spirit to guide and lead your prayer, Jos sinä sallit, että Pyhä Henki johtaa sinun like I rukoilesi. said in my canon, in my human nature, I cannot just pray for others until the Holy Spirit comes. Ja niin kuin mä sanon, että en minäkään voi rukoilla toisten puolesta. But when He Pyhä comes, He Henki tulee. begins to lead your prayer. Mutta kun hän tulee, niin hän alkaa johtaa And when sinun you rukouksia. obey and Ja kun sinä tottelet you pray for what He has said, ja teet, mitä hän on sanonut. He even begin to handle for those that are your problems. Ja hän alkaa jopa käsitellä ne, jotka on ongelmana sinulla. Because He says, I know your problems. Koska hän sanoo, että minä tiedän I sinua. know even before you mention, Ja minä tiedän ennen kuin olet jo sanonut niin. but I'm calling to that place of fellowship. Ja kutsuu sinut nyt tähän yhteyteen minun kanssani. And now it's time. Ja nyt God on, wants to ignite us. ja nyt on aika, että Jumala haluaa. In this prayer sytyttää conference, meidät. Tässä God rukouskonferenssissa. is raising an altar. Jumala nostaa alttariin.
that is going to birth His will on earth. Ja se synnyttää niin kuin, Praise the Lord. Praise the Lord. ylistys Herralle. Intercession births the spiritual things. Esirukous synnyttää hengellisiä asioita. Intercession brings the promises of God Niin se tuo, to come to pass. esirukous tuo Jumalan lupauksen. Wherever I see God's plans on earth fulfilling, it means someone has stood in the gap. Ja aina kun sinä näet, että Jumalan tarkoitukset tapahtuu, niin se tarkoittaa, että joku Someone on esirukoinut. has stood in the gap of Ja joku intercession. on silloin seissyt siinä muurin nakoussa ja And when rukoillut. we intercede, Ja kun me esirukoilemme, it attracts God's mercy. ja niin se tuo Jumalan armon siihen. It causes the Spirit of God to take over the land. Ja se saa aikaan sen, että Jumalan henki ottaa yli. But God says today, Mutta Jumala sanoo tänään, I thought for a man että minä etsin miestä, who could stand in the gap, joka voisi seistä muurin aukossa. that I will save the land. Että minä voisin pelastaa The maan. Bible says, if my people are called by my name, Ja sitten se sanotaan Raamatussa, jossa kansa, joka on otettu shall minun humble nimeni, themselves and pray, löytyy ja rukoilee. I'll heal the land. Niin minä parannan And maan. as I speak this right now, Ja nyt kun minä puhun tätä tällä hetkellä, may the Holy Spirit restore. tulkoon Pyhä Henki nyt tänne. May the Holy Spirit restore. Niin ennallistakoon, nostakoon Pyhä I just want you Henki. to close your eyes where you Mä are. yritin istut siellä ja niin sulje silmäsi. I just want you to close your eyes Mä where haluan, you että are. suljet silmäsi siellä. There is a fire in this room Tässä huoneessa on tuli, that the Holy Spirit has released jonka Pyhä Henki on vapauttanut. on an individual. Ja se on jonkun yksilön päällä. This is not a moment for everyone. Tämä hetki ei nyt ole ihan jokaiselle. It's a moment that's an individual time. Ja tämä on nyt hetki jollekin yksilölle. You could be like me. Sä voit olla ihan niin kuin minä. You could be like someone out there Sä voit olla ihan niin kuin kuka tahansa tuolla, who has been owning their own prayer lives. jotka ovat itse omistaneet oman Some of elämänsä. us, our prayer life is gone. We only pray when we're going to minister. Ja meidän rukouselämämme on mennyt, me rukoillaan vaan silloin, kun me We mennään only tuonne pray eteen. we only pray when the problems have Ja piled. me rukoillaan sitten, kun meidän ongelmat kasaantuu. We only pray when something is happening. Ja me rukoillaan vaan silloin, kun jotain tapahtuu. But God is calling us into that continuous life of prayer. Ja vaan Jumala kutsuu meidät siihen jatkuvaan We will be rukouselämään, carriers of His presence, jolloin me kantasimme hänen witnesses läsnäolonsa, of the gospel. evankeliumin Let me todistuksen. tell you, it's not easy to do the will of the Father unless you can intercede and pray. Ei ole ollenkaan helppoa täyttää Isän tahtoa, jos et sä Jesus was almost failing to go to the cross. Jeesus melkein voi epäonnistua ristille But the mennessä. Bible says when he went in Gethsemane Mutta sitten siellä sanotaan sanassa, kun hän meni and he began to Getsemaneen intercede, ja alkoi siellä rukoilla. the Bible says God gave him the power. He sent the angel to restore him, Ja to give the siellä power. sanotaan, että Jumala lähetti enkelin ja nosti häntä. Rohkeasti. May that spirit of intercession begin to come right now. Esirukoukseen henki alkaisi tehdä työtä nyt. May that spirit of prayer begin to come upon us right now. Rukouksen henki meidän yllemme nyt. We cannot do this without the Holy Spirit. Me voi tehdä tätä ilman Pyhää And henkeä. we are living the days where the church has closed out the Holy Spirit. Ja seurakuntakin, joka on ihan sulkenut. We know how to reason the Holy Spirit. We are living the days when we know how to reason the Holy Spirit. Me ollaan elämässä sellaista aikaa, jossa me järkeilemme Pyhää henkeä. Let's open up again for the Holy Spirit to minister to Nyt us. avataan oikeasti sydämemme Pyhälle We hengelle. cannot conquer territories in our own Me strength. emme voi omassa voimassamme voittaa But when maata. the Spirit of God comes upon our Pyhä lives, henki tulee meidän elämämme He ylle. gives us the grace to Niin intercede. se antaa meille voiman tai He gives us the grace to pray. ja se antaa armon rukoilla. Then he asks you to raise your voice and begin to ask the Lord. Ja nyt kohotaan ääniä And ask Him to forgive in any way of abandoned prayer. ja pyydetään anteeksi Jumalalta, että me olemme jättäneet Ask Him to rukouselämän. refill you once again. Ja että hän täyttäisi meidät jälleen. Oh, there's going to be prayer in the house right Ja now. nyt tämän rukoillaan talossa. Lord, raise us into that place.
Herra, korota meidät siihen Lord, paikkaan. raise us into that place. Nosta meidät sille Bring paikalle. us into that place of God of prayer. Kohota meidät Bring siihen us into rukouksen that place paikalle. we are going to own our prayer lives, Lord. Ja kohota meidät sellaiselle paikalle, että We invite you, Holy Spirit. me kutsumme sinut. Father, we don't know how to pray. Me emme tiedä, miten rukoilla. I know there are men and women in this room Täällä on miehiä ja naisia tässä huoneessa. whose desire is to see the change. Ja on semmoisia, jotka haluavat nähdä Lord, muutoksen. come. Herra tulee. Lord, come. Herra tulee. Lord, Ilmesty. come. Herra If ilmesty. you can still see them, just join your hand with the neighbor. Ja And let them be praying in this room right now. Lord, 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 Lord. ota kätesi naapurista. Ignite us, Lord. Otetaan käsistä Raise an naapuriin. altar in Europe. Ja nostetaan alttari Euroopassa. Raise an altar in this land. Ja kohotetaan alttari Let that tässä man maassa. begin to raise up, Lord. Anna sen miehen tai naisen Let there nousta. be people outstanding the gap, Lord. Onko täältä ihmisiä, jotka For ovat you kuulleet know this is a time koska nyt on aika, where darkness has to face light. ja jossa pimeyden täytyy kohdata Where the valkeutta, church has to arise. missä seurakunta nousee. I feel prayer right now. Nyt oikein tuntuu, että on Somebody rukoilla. begin to pray right now. Joku alkaa nyt rukoilla. Father, release the spirit of intercession. Vapauta esirukouksen henki. Release the spirit of intercession. Vapauta esirukouksen henki täällä. Release the spirit of prayer, Lord. Vapauta rukouksen henki. That we shall cry for our life. Että me huutaisimme maamme We puolesta. will not sit when evil is taking over. Ja me ei voi istua ja katsoa, kun paha ottaa We valtaa. will not sit when evil is taking over. Me ei voi istua ja katsoa, kun paha ottaa Oh, valtaa. there is an awakening right now. Esirukoimme nyt. Kiitos. Come on, press it, press it. Jatketaan, väitetään läpi. Press it, press it, press it. Pusketaan läpi, pusketaan läpi murtoa. Me täytyy puskea läpi murtoa. Että me saadaan läpi murtoa. Bring us into the presence. Viedään läsnä. Bring us into the presence. Tuo läsnä on meidät. We are the people, Me Lord. olemme sinun kansasi, Herra. We pray for a breakthrough, my Father. Isä, me rukoilemme. There is a man and woman in this room. Täällä on mies ja nainen täällä huoneessa. There are people here with spiritual pregnancy. Ja täällä on ihmisiä, jotka on niinku raskaana. God is calling you to enter to a level. Jumala saa aikaa siihen, että sä synnytät There sanan. are people entering into spiritual level. Ei, täällä on ihmisiä, jotka on tulemassa niinku hengelliseen Bring out those spiritual callings upon you. raskauteen, että tuo ihmisiä kutsuunsa. New things are popping today. Uusia asioita, ne syntyy tänne. I can feel a level. Mä tunnen oikein niinku raskausta, synnytystä käynnissä. There is a new season right now. On uusi aika, A new grace over your life. uusi aika sinun elämääsi. God is doing something new. Jumala tekee jotain uutta. Jesus! Jeesus, Jeesus, Jeesus. Huodata henkesi. Huodata henkesi. Feel us, Lord, feel us, Lord. Täytä meidät. That we shall bring Että me rukoilemme. when the days are evil. We shall come before your presence. Että me tultaisiin sinun läsnäolosi. With wailing and prayer. Että me rukoilemme sen huudelta Let sinun. there be an awakening, my Lord. Tulkoon herätys. It is my prayer, my Father. Isä, rukoukseni on se.
Come on, keep on pushing. Jatketaan läpimurto, pusketaan läpi nämä esteet. Ennallista alttarit. Ennallista alttarit. Tee se Herra, tee se Herra, tee se Herra. Tee Herra, se tee. We want to see you, Lord. Me haluamme nähdä sinut, Herra. We want to see you, Lord. Me haluamme nähdä sinut, Herra. The Lord told me that He's raising an army in this season. Ja Herra sanoi, että hän on nostamassa armeijan tässä ajassa. He's raising an army. Hän nostaa armeijan. An army of warriors. Armeijan sankareita, taistelijoita. Hengellisiä taistelijoita. Giants in the spirit. Hengellisiä jättiläitä. Who will stand in their generation. Joka seisoo tässä sukupolven edessä. Joka seisoo tässä näinä päivinä. It is now time to rise. Nyt on aika nousta. This is a prayer conference. Ja nyt rukouskonferenssi. Somebody lift your voice and pray. Nosta äänisiä rukoille. This is a prayer conference. Ja rukouskonferenssi. There is a release of His fire. Ja tämän on nyt varmaan hänen tulensa.
Kyllä Herra. I just want you to humbly ask you to lift your hands where you Nyt mä are. pyydän, että ihan nöyrästi nostat kätesi siellä isot. In the presence of the Holy Spirit. Pyhä Hengen. The Lord gave me a läsnäolo. word that said that I am raising an army. Ja Herra antoi sanan, että minä nostatan armeijan. An army of men and women that shall fight darkness. Ja se on armeija miehistä ja naisista, jotka taistelevat pimeyttä vastaan. Whom the Spirit of God shall dwell upon. Ja joiden yllä Pyhä Henki on. And they shall prophesy. Ja he profetoivat. They shall speak to darkness. Ja he puhuvat pimeydelle. They shall bring life. Ja se tuo elämää. They shall bring hope when there's no hope. Ja he tuovat toivon sille, missä on toivoa. And I feel that word is fulfilling right now. Ja mä koen, että se sana täytyy juuri tällä hetkellä. God is raising his Ja on miehiä nyt, joita Jumala nostaa. You have the call of God upon your life. Sinun elämäsi yllä on Jumalan kutsu. You are a carrier of revival. Ja sinä kannat herätystä. You are a carrier of His presence. Sinä kannat hänen läsnäoloa. Finland is waiting for your manifestation. Ja Jumala, kun Suomi odottaa sen ilmestymistä. All creations are waiting for your manifestation. Koko luomakunta odottaa sen ilmestymistä. Yes, Lord. Herra, kyllä Herra. Even as I speak these words, Juuri nyt kun mä puhun näitä sanoja, I know there are people right now. mä tiedän, että täällä on ihmisiä. The Holy Spirit is coming over you. Eli Pyhä Henki tulee teidän ylle. Bring you to that place Ja se tuo sinut sille paikalle, where He will speak to you. missä hän puhuu sinulle. Yes, Kyllä. He's here. Hän on täällä. The Holy Spirit is here Pyhä Henki on täällä. to awaken us. Ja tekee työtä meissä. To awaken us. Tekee työtä meissä. Yes, Kyllä. yes. Kyllä. Raise intercessors. Esirukoilijat. Raise intercessors. Nosta esirukoilijat. This can only be done by you. Ja se, vain sinä voit tehdä sen. That willing Father. That willing Father. Se haluava äiti ja isä, Shall stand in your praises for this land. joka seisoo tässä Men tämän maan are puolesta. willing to do what it takes. Ja miehiä ja naisia, jotka tekevät sen, mitä Lord, se raise vaatii. that warrior. Nostata tämmöiset Some taistelijat. of you, darkness have covered you. Jotkut teistä niin kuin pimeys on niin kuin You've ollut been yllä. feeling to do things, but you are weak to do them. Ja sä koet jotain, mutta olet heikko You tekemään. desire to pray, but sometimes you are weak to pray. Ja sä haluaisit rukoilla, mutta olet heikko You've rukoilemaan. been under that covering of Ja semmoinen pimeyden voiman verho on niin ollut sun ylläsi. weakened by the enemy. Ja olet vihollisen But heikentämä. today the Lord is renewing your strength. Mutta Herra uudistaa sinun voimasi. He's renewing your strength in prayer. Ja hän rukouksessa uudistaa sinun voimasi. For you to accomplish what He has called you to do. Joten sinä voit sitten tehdä sen, mikä sinun on kutsuttu tekemään. Yes, Lord. Herra. Yes, Lord. Kyllä Herra. Yes, Lord. Kyllä Herra. And if you feel the Holy Spirit is speaking to you right now, Ja jos sä tunnet, että Pyhä Henki juuri nyt puhuu sinulle. if you feel that something is happening in your life, Jos sä koet, että jotakin sun elämässä tapahtuu. I want to ask you to come forward if you don't mind. Niin jos ei nyt ole väliin, niin mä kutsun, että sä tulet tänne eteen. We are going to pray together. Me voidaan rukoilla yhdessä. For this is the season. Koska nyt on aika. It's not for everyone, Tää ei ole ihan kaikille nyt. but for someone who feels that Mutta jollekin, joka nyt kokee, something is happening in their lives. että nyt tässä elämässä jotain tapahtuu. They are giving their lives to God. Nyt annat elämän Jumalalle. They are standing in that gap. Ja seisoit siinä muurina. Jesus, go forward and come. Niin jos sä koet näin, niin nyt sä voit tulla siihen. For tonight, Koska tänään
There is a fire releasing now. Täällä on tuli, joka on nyt saatavilla kaikille. Yes, Lord. Kyllä, Herra. Yes, Lord. Kyllä, Herra. We come at the altar. Me tulemme nyt alttarille. We come at the altar. Me tulemme nyt alttarille. We come at the altar. Me tulemme nyt alttarille. And when you come here, Kun sä nyt tulet tänne, don't wait for me. niin älä odota minulta. Just look up to him. Vaan nyt katsot häneen. Just lift your hands up to the Lord. Kohota kätesi Herran He's puolelle. going to touch you. Hän tulee ja koskettaa sinua. He's going to touch you. Hän tulee ja koskettaa. He's going to help you. Hän tulee ja auttaa sinua. No problem. Yes, Holy Spirit is here to minister to us. Hän pyhänkin on täällä ja puhuu meille. There are people God is calling to different ministries. Täällä on ihmisiä, joita Jumala kutsuu erilaisiin palvelutöihin. To intercede, to pray for this land. Rukoilemaan tämän maan puolesta. The Spirit of the Lord is putting you in a labor ward. Ja Herra laittaa sinut sinne synnytyshuoneeseen. Synnytyssaliin. In a labor ward. Se on tämä synnytyssali oikein. It's time to bring out what has been upon you. Ja on aika synnyttää ulos se, mikä on sun ylläsi ollut. He's here. Hän on täällä. He's here. Hän on täällä nyt. He's here. Hän on täällä nyt. We're going to be filled with the power of the Holy Spirit. Ja hän täyttää pyhällä hengellä. He who came on the Pentecost today. Ja hän, joka tuli He's here helluntaina. tonight in the name of Jesus. Hän on täällä Jeesuksen nimessä To tänään. anoint you to pray. Että se voitelee To sinut anoint you to do rukoilemaan. great things. Voitelee tekemään hyviä tekoja. Finland will shine because of you. Suomi tulee loistamaan sinun Let the tähtesi. communities receive His glory. Ja ota vastaan hänen kirkkautensa. Yes, Lord. Kyllä, Herra. Kyllä, Herra. Kyllä, Herra. Yes, Lord. Forget your neighbor. Älä nyt katso Just forget naapuriasi. your neighbor. Unohda naapurisi. Cry out to Him. Nyt huuda itse sinä Jumala, kuulla hänen Cry out puolestaan. to Him. Itse huuda Cry hänen out to Him. puolestaan. Kuulla, There are kutsu even häntä. people in this room who have given up, Täällä on jotain, who have become weary, jotka on niinku uupuneet ja melkein luovuttaneet. who have become weary. Ja on sellaisia, jotka ovat ihan But the uupuneet Lord ja says väsyneet. tonight, Mutta Herra sanoo tänä I'm iltana, renewing your strength. minä tänä iltana uudistan sinun He's voimasi. doing a new thing in your life. Teen uutta nyt sinun elämässäsi tänään. Yes. Yes, Holy Spirit. Kyllä, Pyhä Henki. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, build your army, build the army, build the army, oh God, oh God, bless the anointing of the Holy Spirit. Olkoon Pyhä Henki voitelu. In your life right now, get it. Sinun elämässäsi. This is your season. Tämä on This nyt is se your aika. season, brother. Tämä You're on nyt ready se to aika. come on. Be the prayer warrior. About prayer. About prayer. About prayer. Release the pressure. I believe that brings you praise. Nyt rukouksen armo tulkoon. Me vapautaan sen. Vapautaan rukouksen armon. Tänä aikana. Tämä on nyt rukouksen aika. I feel the anointing is upon you. Ja että sun elämän yllä voitella. Be upon you. Se on henki sun ylläsi. Feel the Holy Spirit. Yes. Kyllä, Pyhä Henki. Yes. Henki, kyllä. Yes. Yes. You're pumping out a ministry. Touch the Spirit. Yes. Stay there. Stay there. Stay in prayer. Pysy rukouksessa. Stay in prayer. Pysy sun rukouksessa. Stay in prayer. Jatka rukouksessa, pysy.
Release the fire of the Holy Spirit. Pyhä henki tuli. Touch Holy Spirit. Let the beat to fresh. Sun elämä syntää voitella. Yes. Kyllä. Holy Spirit. Pyhä henki. Holy Spirit. Pyhä henki. It's only you that can raise us. Vai hän voi meidät Holy nostaa? Spirit. Pyhä henki. It's only you Vai sinä? that can make the church strong. Vai sinä voit Even tehdä you will seurakunnasta overcome vahvan. all the forces. Ja voit voittaa kaikki vallat ja voimat hänessä. Touch of Holy Spirit. Ai kosketa pyhä henki. Kosketa pyhä henki. Kosketa pyhä henki. Kosketa. Oh, I see a man of prayer. I see a man of Minä prayer. näen miehen, joka rukoilee. I see a man of prayer. Rukouksen miehen. Keep. Ylläpidä sitä, ylläpidä. Receive. Ota vastaan. Receive Holy Spirit. Ota pyhä henki vastaan. Ota pyhä henki vastaan. Ai. Oh, I see that. Touch. Kosketa. Kosketa. Oi. Kosketa sinne. Kosketa pyhä henki. Kosketa. Kiitos pyhä henki. Kosketa pyhä henki. Kosketa. Fill us with the anger. The anger. Lord, my Lord. It's time, Lord. Visit your people. Nyt on aika, että Touch sä your people. kosketat ihmisiä. Minister to your people, Lord. Minister to your people, Lord. Just these are fire. These are fire. These are fire. Tulta. You pray. A woman will pray in the name of Jesus. And the Holy Spirit. Joo, rukoukset nainen. Rukoukset nainen. Rukoilee. Pyhä henki Holy valmis. Spirit, the Holy Spirit. Pyhä henki. You are moving in this place. I worship you. Holy Spirit. You know more. You prepare this. Thank you, Holy Spirit. Tell her not to hold what she's doing. No, tell her not to hold. Joo, älä pidätä vaan. Go on. Jatka, älä lopeta vaan, jatka. Spirit of praise come over you. Spirit of praise in the name of Jesus. Rukouksen henki tulee sanoille. Arise, feel alive. The Lord is renewing your strength, Mama. He is renewing your strength, Mama. Oh. By your knees, I see streams of revival. With your knees, I see streams of revival. Streams of the living water. Jesus. Holy Spirit is coming. I see a visitation of you. Sweet Spirit. Sweet Spirit.
loose. Go and preach the word of God. Go and speak to the young people. In the name of Jesus. Yes. Yes. Holy Spirit. Yes, it's happening. Yes, you're right. Fire, Holy Spirit. Give you. Keep on. Keep on. Don't hold it. That is the fire. See the fire. The Holy Spirit. Yes, Lord. I just want us to join hands. We want to pray for God's plan over Finland. Me nyt halutaan yhdessä kokoilla Jumalan suunnitelmaa. Let's join hands where we are. Otetaan vähän siitä naapureista As long as you're joining hands, we pray for Finland. Me rukoillaan Suomen puolesta nyt. We pray for Finland. Me rukoillaan Suomen puolesta nyt. Listen. Kuuntele. Listen. Kuuntele. I feel. Mä oikein tunnen. Something wants you to miss your timing. The force of darkness is fighting so hard. Ja nyt tää pimeyden voimat taistelee tosi kovasti vastaan. For you to miss. Niin että sä niinku jotenkin kadottasit sen hetken. Oh my God. If you join with me, this gathering can make a difference. Et jos sä nyt tuut minun kanssa tähän mukaan, niin tää kokoontuminen Something voi tuoda is suuren fighting. muutoksen. Joku todella kamppailee, taistelee meitä vastaan. That you miss a season. Jotta sä niinku kadottasit nyt tämän hetken, jossa sen... That the church will not enter into that jossa seurakunta ei niinku astu sisälle sinne. But as we join hands in prayer, Mutta kun me nyt kädet yhdistettynä oikein the Bible says, resist the enemy and he will go. ja se sanoo sana, että jos me vastustaa vihollista, Let's join prayer and say no. ja me yhdessä sanotaan ei. That Finland will not miss. Että Suomi ei nyt kadota sitä hetkeänsä, etsikkoaikaa. Say no. Sanon ei. Somebody say no. Ei, Suomi ei kadota nyt sitä. Somebody say no. Ja joku sanoo nyt, että ei. That the church will not miss. Että seurakunta ei nyt hukkaa. I am not missing. Että minä en nyt aio hukata sitä. I'm not like. Minä en nyt kadota sitä, mitä Herra tekee elämässäni. Come on. Nyt. Robo Satana Robo Sikale Yamato.
We pray for Austria, we pray for Austria, for Finland, Europe, Europe, Finland, Suomi, Helsinki, Hiai, poistakaa, kuule Jumala, Hiai Finland, kuule Suomi, Hiai Finland, Hiai Finland, kuule Suomi. Onko Jumala voimeen parantakaa? Onko Jumala voimeen parantakaa? In the name of Jesus, Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus, Jeesuksen nimessä. You know
a thing without her. So Jesus, you brought anything my sin was great, your love was great. What you say, Spirit of God, Spirit of God, touch. 1, 2, 3. what a wonderful name. What a wonderful name. Yes. Warrior. The name of Jesus Christ, my Ennen kaikkea nuoria tulkaa tänne eteen. Ennen kaikkea nuoret tulkaa eteen. Te olette jo saaneet. Ennen
Nuoret erityisesti, niin rukoillaan näiden nuorten puolesta. Nuoret nyt tähän vielä. Representing the generation. You're representing me. God wants to send you there. So let's lift your hands up. Let's call him. Let's call him. Call him in the No niin, Pyhähenki. Call him in the finish. Pyhähenki tulee. Pyhähenki tulee. Call him. Pyhähenki. Pyhähenki tulee. Pyhähenki tulee. Yes. Pyhähenki. Tule Pyhähenki. Tule Pyhähenki. Tule Pyhähenki. And if you feel it, Your name is power. Your name is faith. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. Bound by fire.
You want to give your life to Jesus. Te haluatte antaa elämänne Jeesukselle. Today, Tänään. you decided to give your life to Jesus. Päättänyt antaa elämäsi Jeesukselle. You've been coming to church, but you've never given the Lord Sä oot käynyt seurakunnassa, mutta et koskaan antaa your life. todellisuudessa elämäsi hänelle. And tonight, Ja tänään Jesus wants to take over. Jeesus haluaa nyt ottaa hallinnan. Jesus wants to take over. Jeesus haluaa nyt ottaa kontrollin, hallinnan. Because he wants to send you. Koska He wants to work with you. Koska hän haluaa tehdä hommia sun kanssasi. To bring out to him. Tuodakseen hänelle. Say Jesus, Sano, että Jeesus, I give you my life. minä annan nyt elämäni sinulle. I open up my heart. Minä avaan sydämeni, And you will come and take over. että sinä tulet sinne ja otat vallan. Reign in my life. Ja hallitset minun elämääni. And fill me with your Holy Ja Spirit. täytät pyhällä hengelläsi minut. That I shall live Että minä voisin elää and witness ja todistaa your power. sinun voimastasi. Thank you, Holy Spirit. Kiitos pyhä henki. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Say amen. Sano amen. Give God a big hand prayer. Ja nyt aplodit Herralle. Thank you, Jesus. Father, we thank you for this evening. Isä, me kiitetään tästä illasta. For you are the Lord in our lives. Koska sinä olet Herra meidän elämässä. Father, we pray that this will continue even if we go back home. Ja me rukoillaan, että tämä näkyy, jatkuu mennään kotiin. That your spirit will keep on awakening us. Ja että sinun henkesi tekisi työtä meissä jatkaisi. We will walk in your presence. Ja me vaellamme sinun läsnäolossasi. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Thou church is marching. Glory, glory, glory. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Thou church is marching on. Hallelujah.
124 tiimi, te jotka olitte järjestämässä tätä tapahtumaa, tulkaa tänne eteen, olkaa hyvä. Your Prayer 24 team who were part of organizing all this, please come to the Tulkaa front. tänne eteen. All of those who are in the team. Päivi Rekula, Pastor Shane, Silvia. Lähtivät käymään, joo. No kun mä katoin, että hän meni niin voimalla. Okay, let's just raise our hands and Nostetaan meidän kädet we pray for these powerful people. ja rukoillaan näiden voimallisten ihmisten puolesta. Because every powerful people needs to be lifted up. Koska jokainen voimallinen henkilö tarvitsee, että Many heidät times nostetaan. Paul was saying, pray for me. Oli aina kun Paavali sanoi, että rukoilkaa Father, puolestani. we thank you for these people Isä, kiitämme sinua näistä ihmisistä, who have been behind everything. jotka olivat kaiken takana. I know they have gone through a lot of battles. Tiedän, että he ovat menneet kaikenlaisten asioiden läpi. Thank you for us, Apostle Isaac, that you walked through him to bring this hero prayer altar. Kiitämme apostoli Isaacista, että olet tuonut tämän rukousalttarin asian It is tänne. my prayer that you cover them. Rukoukseni on, että lohdutat heitä. Hide them in that safe place. Kätke heidät sinne turvapaikkaan, kätköpaikkaan. Walk through them that this will not end here, but it will light up Finland and Europe. Vakuuta heitä siitä, että tämä ei pääty tähän, vaan se jatkuu ja se koskettaa Suomea ja Eurooppaa. And Lord, we command everything that has been making it fail to stop right now. Käskemme kaiken se, mikä on noussut heitä vastaan, niin lakkaamaan Jeesuksen nimessä. Lord, cause many people to join when they hear this. Kutsu ihmisiä mukaan, kun he kuulevat, mitä tapahtuu. May your families and your ministries and your lives be covered in the blood of Jesus. Olko teidän perheenne ja palvelutyönne, seurakuntanne Jeesuksen veren peittämiä? Even when you go back, your ministries will not be on the same level. Kun palaatte takaisin, niin teidän työnne eivät ole enää samanlaisia. May God raise you up like an eagle. Nostakoon Jumala teidät ylös. May you be prosperous. Tulkaa vauraiksi ja menestyviksi. Bless you. Siunaamme teitä. We bless you. Siunaamme teitä. And you will see the blessings. Ja te saatte ottaa ne vastaan ja nähdä ne In Jesus' Jeesuksen name. nimessä. Amen. But there is also an online intercession team that has been praying every week. On myös netin kautta toiminut rukousryhmä, joka on rukoillut joka viikko. Led by Sister Maggie and Sister Paivi. These amazing ladies. Nämä Please let's ihmeelliset appreciate naiset, her. Päivi ja joku toinen. Annetaan heillekin aplodit. And usually the chairperson is not appreciated by anybody, but please can we put our hands together for Mr. and Mrs. Mika? These two. Annetaan aplodit vielä noillekin. You know, there is no better team you would work with than these guys, all of them. Heitä parempaa tiimiä, koko tätä porukkaa parempaa joukkoa. Your challenge is makes you feel like you are older than him every time I meet him. Jorma aina haastaa, se on tuntee olonsa niin kuin vanhemmaksi kuin hän on. Pastor Zolan, you cannot beat Sholoma in sports, you know? Sä et voi voittaa häntä, mitä tulee urheiluun. He's always the best in Finland. Hän on aina Suomen paras. Praise the Lord. Ylistys Herralle. Maggie from UK and many others, they have been really leading us every Thursday in prayer and believing God, and some have been fasting for months. Rukousryhmässä mäkin Englannista monet muut on säännöllisesti viikoittain rukoilleet. It's been a blessing to be here for this 2 Kuka on days. kokenut, että on ollut siunaus olla Why don't we give täällä? Jesus a hand clap of Annetaan praise. Jeesukselle iso käsi. And we hope Toivomme for the best next year.
parasta ensi vuoden suhteen. From glory to glory. Kirkkaudesta kirkkauteen. How many people feel like next year we should come back and seek the Lord in Miten monen June? mielestä olisi hyvä ajatus tulla ensi vuonna takaisin? Around the same time. Come on, give hand clap to Noin, Jesus. suoritetaan samoin aikoina. So can we bless all of you as we lift up your hands? Joten voidaanko siunata toinen toisemme, kun nostetaan kädet ylös? Just a final blessing. Viimeinen siunaus. Papa Yorma, Kimo, Zora, come. Ali, come on. It's not a 1 minute prayer, it's a 1 second blessing from these men of God. Tämä ei ole minuutin rukous, vaan sekunnin rukous jokaiselta. We bless them in a second. Heavenly Father, we bless wonderful men and women of God in this role. In the mighty name of Jesus, anoint and touch them and let your power reside in their lives.